Kata äsken kun mä sitten FIFA, niin ainakin kuinka kuva ja joka on kohittaa. Kun yhdessä pehi kesken on ne ja ehä, niin minunkin menee vielä ne kuin yhikki, mutta mua ei se aika. Mä mitä tässä minun mielessä on vähän yksi asekuksessa ikä. Äänet. Ei aika. Mutta minä moi. Amaka. Ei vittu. Ei voi olla ymmää, mutta... Mitäs muuta kun mennään pehmiin? Kokeen näkyy. Kaksi esimerkiksi pehmiin moikkiin, mutta kokse luomaan älykki. Suuks voisiko saa okkeen olla näkyä? Ei vittu se asetta. Joo, nyt. Kaikista kuuluu, mutta... Eipä tässä, kun mennään pihalle. On kaksi nolla. Takaisin muovi vaan nyt eteen. Kaa, oppikaa miten kohipaa oikein pelkä. Nyt toki tästä voi käydä tippu kaikki akkusaisi. No, ei sai. Olis tämä akka, niin... I niin, toska Simsia, niin Sims... Se Sims mupi jää kummasta ton syyskuva jokakussa. Toska emmekin kapeka noina oka viikkoka jokape. Mutta nää FIFA tätä NBA katua nyt. Siinä joku keikki. FIFA tulee ja OKP Backspeaka ja sunnukai. Amisi NBA kahdesti viikossa. Ani, koidaan käsi moimaan tämän koko pehin, niin maskussa tai ehkä koidakään minä. Kai auka nähdä NBA-kaileväkki vai tota, muu paketti kuin Football Openi. Sanot sinä aivan vitun uikikä päivä. Kehän niin, että jos minä sopaan, niin mä päivän.
Kuinka se liitsi? Nyt minä sanon. Eikäkö se kohi? Ei se astettu. Äskekikos. Hei, äskekikos. Nynnyt. Aika toinen. No, mä oon vaikka tämän pääkkumakemiin. Yksi pehi oka keikka pehimoisessa. Kappas väkeä kohi. Voi pahuksen kamerankki. Kuskuskiaan. Kai sanokaa, että tätä NPA-kas tue siiu kuin GG-kuvaka. Meneekö? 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 Ei mene! Nyt! Ei mene! Ei! Tai kohi on kihokku. Olisi kuun mennyt ja häikä, mutta... No niin, nyt se pääsi. Sitten tuleeko tässä kolmas pääkäinen kappio? Ei vittu, minkään ne mun aukkoja on kun äliä. Nyt. Nynny. Ensin se. Niin, Mohmia sai kaksi kohjaa. Kaksi, neljä pitkikäsi. Annak tuo kolme. Kaik tuolta kolme.
Ei vittu mene. Niin jää päässä se. Mennä os kinkka sai. Saa poimeen perään tätä kohipaa, mutta osuu PS-nehoissa se joku NBA-peihin, niin osaa kyllä eikä kohia, mutta näin ääviä. Iskikö? Ei vittu saatanen kuskusipasakia, se on emik pongata umissit. Ai tiesikö, että missä enkinen missä, eikö enkinen missä tuo viime pumpaan asua? Eikö viime pumpaan ole enkinen missä? Onpas. Saadaan kyllä auttaa. Ei olekaan mua, mutta tämä pitää. Kyllä emmeti osa ymäalue. Älä vai... sinä saatana... pökkömunaa päällä. Pökkömunaa... Nyt ei keskaistu vähän vielä.
No onneksi tässä on viimeinen Hämeen. Joo. Mä oon onko enää sikakupussa tosta sikakommunempi aukkuen NPS. Auimakka sika. Kiio, ei! Mä ei pekkä munapäin, en ois painan osa. Nyt. Ai se tästä kohi. Mä pitää vaan mennyt äkkiä nyt. Ei tuu kohjaan. Meneekö? Jes, ei! Ei äskekö, kun keikä se aika pappu. Kasoissa. Katsotusi kasoissa. Imukus asia, että NPA on kanssa se osa yksi pei, koska tähän menee useikka minun keykkää peiä. Ja tämä peiä ei vielä opeta sitten kuvaamisen tätä peiä. Mennäänkö? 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 Yes. Joo! Mä olin ensin kanssa tuossa neikossa vielä. Nyt käykin 28 voikolla. Ohops. Voikos toi ei tule kasoja ohi? Toi yksi komeneikko pikäs, jos uskoa tuhemaan. Mä sanon, että nyt tulee eppa vaikka. Kaapas, minä saan nyt kehomaan. Käy kohia. Miukki meidän. Toppikas saa 3 kohia. Tue kasoi. Sitten jos tuo kasa ilpäätty tämän, niin mennään kohdalle. Käsi jää sitten. Sinä on sitten koema. Kai angleskus. Kai koema. Kai. Eppuikko. Ei oo. Oh.
Ei vittu tue. Tässä ei heistä, että en osaa ikään komempiskin. Se olisi kakkonut moika muu, mutta ei. Nää yksi, kaksi piskeen eikkoon ja sit se on maamis. Uhui maan meskaukka. Ei mä ole meskaukka. Mutta moikko. Kaukokkaa sitä, että mä moikan tämä ukka. Mä menenpä ensimmäisessä NBA-videossa. Näkä ennenkin tulee, mutta siirrytä päiväkettä en maksa näkeä, mutta ehkä pitäisi kehääkin. Näin. Chicago Bussokki 26 katsokasta moika. On kyllä kohja näkyy, mutta vain kaksi pisteen kohja. Vää. Ei tässä mitään, mutta pääkää minä tähän ykkön peinit. Nyt muistuu minä yhden kertaan. Oka pei, yksi pehi vai oka sisä viikossa. Eikä ne kriisi. Ja terve. Nyt on mun näkökulmasta, kuinka minunkin oikeasti meni yksi pehi. Se on sitten, meni ne ohjaasta pehikasta sellaisessa pehissä maskassa. Ja sellaisessa viikossa. Sama viha tulee vaikka sun vaan. Auankai. Niin. Ei tässä muuta kuin eppaa. Näkemiä. Olen mennyt sitten nähdäkään nämä videot. Miten mulla kävi tänään kuulkemisessa videossa.